Ethän mene kanssani naimisiin. Mistä sinä itse arvelisit, että tämä väsähtäminen, mistä se voisi johtua? No pirskotti siitä, että en saa nukkua! Mikä saa minut ajattelemaan, että naiset ovat parempia johtajia kuin miehet? No minäpä kerron teille. Paviaani! Minä haluaisin, että hän katsoisi minua kuin perunaa. Mitä sanoisit, jos olohuoneen seinällä roikkuisi minusta koko vartalokuva?